Loppu alkoi hyvin ja kaadoilla sylisensi maasyliin ja teki mieli tappaa itseni. Liikastuin linnun jaskaan vapputorilla, löin pääni ja poski alkoi turvota, myös vappuostokseni levisi. Munkeja tehdessä poltin käteni peltiin, sikiasennossa toimoin näyttäni jäisi henkiin. Ei oo massia ostaa perunaa saada tiiä ja hallitus käskee painua vitsiin, mitä minä teen? Vois vetää tippaleipä henkeen. Sieluni on tyhjä ja musta, mannapuro maistuu kun siinä ois kusta. Vappupallon päälle astuin, vieraiden nähden housuni kastui. Vapuvaloista tuli sähköisku, vappukortistokin tonnin laskui. Jyppikaie, jee, vappu on paras! Vappumunkeja tehdessä poltin käteni peltiin. Sikiasennossa toivoin etten jäisi henkiin. Ei oo massia ostaa perunaa salatia ja hallitus käskee painoa vitsiin, mitä minä teen? Vois vetää tippaleipä henkeen. Talon koristelessa meni jalka poikki. Ulossoittomiehet, joilla tervehyksen soitti. Sairaalamatkalla mettään ajoin. Vappumunkit unohtui ja kämppäni paloin. Menettiin 2 seuraajaa IG:ssä. Heräsin, ojas oli housuissa pissa. Lopulta päätti kosto hallitukselle. Joten potkasin hallitusta munille, mutta hallitus olikin mafia-hallitus.